No niin, tervehdys vaan katsojat, ollaan saavuttu tänne Kehräsaareen ja Niagaraan. Ja täällähän on juuri parhaiksi Cinemadrome 18 avautunut tämä ravintola. Mikä tämä ravintolan nimi muuten? Arthouse Cafe Kehräsaari. Näyttääpä hyvältä. Mutta siis tänään on Cinemadrome 8 ja meillä on tänään 3 elokuvaa tänään perjantai-iltana. Ja sitten ajattelin, että teen huomenna sitten uuden videon. Mutta tässä mulla on Cinemadromen Tomi sitten on tässä mulla kameran edessä. Moikka! Terve vaan! Moro moro! Hei kerrotko vähän ohjelmistosta tähän drumeen? No, mitäs meillä oikein on? No, avajaiseksi natsit, zombeja. Kyllä. Uutuusleffa Overlord. Vaikuttaa oikein lupaavalle. Kotimaan lehdet on lytännyt elokuvan luonnollisesti. Tietysti. Ehkä ymmärtänyt tämän aiheesta varsinaisesti niin kuin paljon. Ja ilta jatkuu John Carpenterin erittäin mahtavan hienolla Pimeyden valtias elokuvalla, joka on tämän illan filmiesitys aina. Filmi. Kyllä. Ja sittenhän tulee Way of the Dragon. Way of the Dragon on sitten illan päätteeksi. Oliko se oli DCP? Se on DCP, okay. Cinema Mondo on tuonut tämän nyt. Onko Pimeyden valtias, Prince of Darkness, niin onko se onko se suomalainen teatteriprintti? Kyllä. Yes, eli siinä on suomeksi tekstit. Kyllä, suomi tekstit, elokuva-arkiston kopio on. Ai saakeli. Testasin ensimmäisen kakun tuossa alkuviikolla ja hyvältä näyttää. Noni. Oikein hyvältä tuntuu. Aivan sika hyvää. Entä sitten huomenna sitten? Lauantaina aloitellaan klo 16. Kello 16 herrojen lyhyt elokuva näytöksellä. Jeetu. Kyllä, ja lyhäreiden jälkeen Room, 3. kertaa Cinemadromessa. Vittu. Loppuun myyty näytös luonnollisesti. Joo. Ja tämän jälkeen on sitten Conan Barbaari ohjelmistossa yleisen pyynnöstä. Rahulikin innostu. Ja myöskin loppuun myyty näytös. No ei vitsi. Ja ilta päätetään ja koko festari huomenna sitten Rotor elokuvalla. Vittu, se on niin hyvä. Se on niin hyvä. Se on kyborgi, joka näkee menneisyyteen eikä tuhoudu millään. Vittu. Mikäs, niin kuin, siis mä en kyllä pysty parempaa niin kuin high concept ideaa kyllä keksimään. Joo, siis Rotor on vähän niin kuin Terminator 1, mutta sillä erolla, että siinä ei ole jännitystä tai niin kuin, se ei ole oikeasti niin kuin mielenkiintoinen elokuva. Niin, mutta mieti, Terminator T-800, ei se pysty näkemään menneisyyttä. No se on kyllä totta. Vaikka se kyllä osaa matkustaa ajassa, mutta silti siitä puuttuu tämmöinen tärkeä ominaisuus, millä no, Se oli hyvin mielenkiintoinen muuten siis Rotorissa just, että ei se, et kun se saapuu paikalle ja se pystyy siltä seisomalta kelaamaan aikaa taaksepäin. Niin kuin, niin, miten vitussa tämä toimii? Se on mahdollista? Miten se toimii? Ja se, että se voi niin kuin itse vielä kääntää tälle niin kuin päätä ja tutkailla samaan aikaan niin kuin sitä ympäri. Mieti tuommoinen, mitkä mahdollisuudet tuommoisella tekniikalla olisi. Niin. Niin kuin, aika paljon kaikkia käyttötarkoituksia kyllä siis olisi. Siis harmi, että enää ei eletä 80-luvulla, koska 80-luvulla tämmöinen oli vielä mahdollista. Eli Conan oli loppuun myyty ja sitten The Room. Oliko muita myyty loppuun vielä tässä vaiheessa iltaa? Lyhärin näytöksen oli hetki sitten vielä muutama lippu, eli sanoisin, että se on jotakuinkin lopussa. Ja ei sinne Rotoriinkaan ihan kamalasti enää. Malauta. Eli siis niin kuin, voiko sanoa näin, että niin kuin, siis John Carpenter ja Bruce Lee on niinku tappiolla tässä vaiheessa. No Carpenter on myyty loppuun myös. Ai siis se oli myyty loppuun. Niin, mutta mä en pääse katsomaan Carpenteria, mä en ostanut lippuun ennakkoon. Kenenkäs vika se on? Overlord. On vielä, sinne on vielä tilaa ja samoin tuohon Sien Dragoniin. Joo. Niihin vielä mahtuu. Alright. Eli ei mitään, niin mennäänpä. Näillä eväillä. Mennään näillä eväillä ja mennäänpä katsoa. Ja mä palaan sitten muutaman arvostelun parissa sitten. Kyllä. Yes, moi. Okei. Nyt ollaan kuvattu, ei kun katsottu. Onneksi me oltu kuvattu Overlord. Onneksi me saataisiin aika paljon paskaa niskaan. Joo, ollaan katsottu Overlord ja en mä tiedä. Mitäs sä olit mieltä? No siis, odotin paskaa ja sitten mulla oli kuitenkin, kun mentiin tonne saliin. Eikö sä uhannut tappaa kaikki, jos se on paska? Joo, itse asiassa mulla on täällä. Luger mukana. Joo, mutta siis niin kun odotin paskaa ja sitten kun mentiin tonne sisään, niin mä olin vähän saanut haippia ylös, että okei, ehkä tää ei
ei oo niin paskaa, tässä on J.J. Abrams tuottamassa ja tässä on praktikaali epistejä. Paskan marjat! Ihan hirveetä paskaa vittu! Mitä paskaa vittu, mitä paskaa! Meillä on vittu... Ensin oli tosi mielenkiintoinen niin kuin first act. Mä olin ihan hooked. Joo joo. Hyvä. Hyvä meininki. Second act, se alko menettää kyllä niin kuin... Second act menetti äkkiä kyntensä ja third act alkoi ihan liian aikaisin ja se kesti vittu tunnin! Mitä vittua? Mä en oo ihan noin negatiivinen kuin sä, siis niinku ihan jees, ihan ok. Siis niinku mä kuulin useamminkin haukotuksia, mä itekin haukottelin siinä, että niinku siis sellainen niinku kaikki on sanottu, ihan ok niinku sellainen, ja mikä vitun loppumusiikki toi oli niinku, siis mitä vittua niinku oikeesti. Ja sitten niinku, siis mun mielestä siinä oli, se oli ihan liian pitkä kun oli siellä talossa. Joo. Ja sitten oli aivan niinku, siis niinku tää... Jotenkin ärsyttävä. Niin kuin keinotekoiset tehty niin kuin draamaa näiden sotilaiden väliin. No siis itse asiassa ainoa hyvä puoli, mitä mä löysin tästä, koska tää kauhu ei toiminut ollenkaan. Niin. Ja tää fantasiaelementti tuntui niin kuin tosi ylilyödyltä ja niin kuin, siis tosi pastissimaiselta, niin. Jos näin voi sanoa. Mutta siis se, että niin kuin, mistä mä tykkäsin, niin oli nää minimalistiset henkilöhahmojen kehitykset. Että mä tykkäsin tää italialainen jäbä ja tää pikkupoika, niiden suhde, vaikka se oli pientä se kehitys, mutta mä tykkäsin siitä. Ja sitten tää tosiaan tää korporaali, joka niin kuin, tässä on, no mä en halua spoilata mitään, mutta niin kuin, siis ihan hauskoja yritelmiä yrittää kehittää henkilöhahmoja. Se oli ihan niin kuin hauskoja juttuja, mutta siis niin kuin, mä sanoin sanan hauska. Tää oli liian hauska. Tässä yritettiin tehdä koko perheen elokuvaa nähtävästi hirveellä gorella, mutta niinku... No ei tässä mun mielestä nyt hirveetä gorea ole. Ei siinä itse asiassa ollut niin kuin miettiä. Mun niin mielestä niitä olisi kannattanut mennä ihan Boss to the Boss, niin kuin, tiedätkö? Siis siinä loppukohtauksessa... Mutta oli toi kuitenkin niinku R-kamaa. Joo, oli ihan selvästi R-rated ja siis olihan se jo kielenkäytöllisestikin oli R-rated kamaa, mutta niinku... Kyllä mun mielestä olisi vähän jotain puuttu, niin kuin, tiedätkö? Olisi mennyt vielä... Ei niinku ollu sillain niinku ihan... Ei, mutta mun tuomioni ei jatko. Ei jatko. Mä niinku siis joo, mä antaisin niinku sellain 3 tähteä. Mutta niinku just tommonen film, että ei mun tuu ikinä enää katsottu. Ei oo mitään, ja siis mä oon ollut ihan tyytyväinen, jos mä olisin nähnyt Netflixissä ton, tiedätkö? Joo. Ihan jees. Mutta niinku... Ihan varmaan, mutta se, että mä tuun tänne ja hirveä hype ja kaikkea tälleen ja sitten... Se just mikä vituttaa näissä nykyajan filmeissä, ne on yleensä ihan jees, kyllä se nyt katteli. Ei oo mitään niinku semmoista, niinku, mikä jäisi. Tiedätkö, toi varmasti ikinä tuu olemaan mikään semmonen klassikko elokuva, tiedätkö? Katselemme tätä 20 vuoden päästä. Ja tästä aiheesta, siis mä sanoin, tästä aiheesta on yritetty tehdä, ja näköjään vielä pitää yrittää lisää, koska ei tosta saa vittu. Joo, siis selvästi oli Wolfensteinia pelattu kyllä. Ja... Joo, oli. Ja sit oli Resident Evil 4 oli pelattu. Ja... Kaikkea oli pelattu. Oli. Ja ehkäpä se on justiin tämän filmin tuomio. Tämä oli pelielokuva. Tää oli sitä. Tää oli niinku pelin semmonen hieno animaatio siinä. Tiedätkö? Joskin melko pitkä sellainen. Tätä testattu. Selvä, kiitos Karo. Kiitos. No, äskeisessä elokuvassa niin ensimmäinen akti, siis alku oli hyvin vahva. Se oli kaupas hienosti mukaan, mä tykkäsin tosi paljon siitä alusta. Siihen asti, kunnes ne osa niistä sotilaista lähtee siitä tilasta pois. Ja, että me ollaan esitelty, että tässä on meidän niin kuin, näyttelijät ja sitten osa lähtee pois, niin sitten pitäisi lähteä toinen akti käyntiin, niin se lähti tosi hitaasti. Ja se lähti aivan liian hitaasti ja se oli oikeastaan ongelma loppuun asti. Sitten se laahasi tosi paljon loppuun asti. Mun mielestä se oli jotenkin outo. Siinä kun ne hakkas se kidutti sitä natsiupseeria, sitten yhtäkkiä tämä pääosa esittäjä, se oli yksin siellä mettässä. Siis tästä puuttu välistä joku niin, kohta. Kohta siis mun mielestä se meni tosi nopeasti. Ei sille, että mä olisin halunnut nähdä siinä, mitä siellä välissä tapahtui, mutta niinku, siis se, että niin kuin sanoit, laahaava oli siinä yhdessä vaiheessa. Tosi laahaava. Ja siis se oli laahaava pitkän aikaa. Että se oli isosti mun mielestä leffan ongelma, että siinä oli paljon laahaavuutta. No, samaa mieltä. Entäs Will Howe? Mulle tuli semmoinen fiilis, että se halusi olla vähän alussa sotafilmi, se ei oikein lunastanut sitä, ja sitten se halusi olla zombifilmi, niin ei se lunastanut oikein sitäkään. Vähän semmoinen hybridi, ettei se toiminut niin kuin, se ei lunastanut mitään.
Mutta niin kuin onhan tämmöisiä hybridejä on onnistuneesti aikaisemmin tehty. On kyllä, mutta niin kuin, tämä ei nyt, munkaan mielestä ei ollut yksi niistä. Ei nyt paska, mutta ei nyt mikään semmoinen kotio kirjoitettavaakaan kyllä ole. Kyllä. Mä olisin tykännyt, jos tämä oltaisiin myyty meille katsojina sillä, että tehdään sotaleffa. Vähän samalla lailla kuin From Dusk Till Dawn. Mä mietin että, ihan samaa. Että tehdään niin kuin rikoselokuva, niin, joka muuttuisi yhtäkkiä zombisplatteriksi. Mietin ihan samaa. Eikö ollut munaa, vaan sitten piti niin niissä trailereissa vähän pilata meille se, että ollaankin siellä. Se oli ihan puraskeltua kuitenkin jo siis siellä tasolla, että siis se on julkaistu ihan saman tien. No, mutta onhan se oma vika tietysti, jos ei olisi ikinä lukenut mitään. Tiedätkö, niin, totta kai sekin. Niin. Joo, no. Se on totta. Mutta mä mietin kanssa ihan samaa. Että se lunastaa ne molemmat. Se on semmoinen leffa, että siinä kun se viedään se lopun vampyyrikorepaska niin pitkälle, että sitä on kiva niin katsoa. Niin, ei tossakaan ei menty missään vaiheessa sillain mitenkään over the tops vääreihin kyllä. Niin kuin, ei missään vaiheessa olisi yritystä siihen. Vaikka siinä oli jotain raakoja juttuja ja oli verta, mutta niin kuin ei oikein sellainen. Vähän liian pitkä. Päinvastoin kun seuraava elokuva, joka tulee, niin se on täydellinen. Ja sehän on... Mikä se on? Prince of Darkness! Ui, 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 ui. Siinä oli Prince of Darkness! Prince of Darkness! Ai ai ai, oli kyllä, mun mielestä oli kyllä siis parempi kuin mitä mä muistin. Tai siis mä en ole ikinä pitänyt huonona filminä, mutta niin kuin toimii ainakin tuolla ison yleisön edessä kyllä, vai mitä pojat? No mä näin toi itse asiassa vasta ekaa kertaa. Et oo ikinä paskaa. Mä oon vähän tommosia uskonnollisia elokuvia, vähän niinku End of Days ja Manaa ja tommoset. Mä oon, niissä on vähän semmoista... Ei toi oikeastaan uskollinen, se on semmoinen... Se on se New Age-elokuva, tiedätkö? No, niin no joo, mutta siinä on tollaisia kirkollisjuttuja, tommosia, mistä mä en niin välitä. Mutta siinä selitetään se tieteellisesti. Joo, se olikin se hyvä näkökulma tuossa elokuvassa. Siitä mä itse tykkään tuossa elokuvassa, että siinä tavallaan kerrotaan se tarina ja selitys otetaan niin kuin sekä uskonnolliselta että tieteelliseltä kannalta. Ne. Mutta kumpaakaan ei alleviivata, että kumpi ei on niin, totuus, ei niin, vaan se tanssittelee siinä välillä. Se jopa sekoittaa sen siinä yhdessä kohtauksessa, että koko katolilainen tai kristinusko siis perustuisi vaan tieteeseen. Mm. Ja se on hirveän mielenkiintoinen aspekti silleen, varsinkin kun ajattelee, minkä ikäinen on. Niin, siis vähän niin kuin jälleen kerran, vähän niin kuin Carpenterin jälkeen, jälleen kerran vähän niin kuin aikansa edellä taas. Niin kuin. Joo, ja siis Carpenterhan on anarkisti elokuvan tekijä ja silleen se, niin kun miettii, että 80-luvulla kumminkin niin on vielä tuoreessa muistissa ollut semmoiset elokuvat kuin Brianin elämä esimerkiksi. Mm. Että kirkko on ollut vähän hampaat pitkänä niiden sovituksien kanssa ja tälleensä. Ja tuossa on kumminkin sitten lähdetty, uskallettu lähteä tekemään tuommoista kirkollista elokuvaa, mutta tuommoiselta aspektilta. Joo. Kyllä, joo. Siis mä tykkäsin, ehkä se olisi voinut ehkä vähän tiivistää ja kenties oli vähän liikaa ehkä elementtejä, tiedätkö, niin kuin. Siinä oli sitä tuijotusta paljon. Niin oli. Niin kuin... Ja sitten niin kuin, tosi paljon ekspositioa, tiedätkö, niin koko kaikilla hahmoilla on, niin kuin, niiden, on niin kuin, oma teoriansa, ne selittää sitä koko ajan. Joo, ehkä tämä on kvanttifysiikkaa, kineettistä energiaa vapautuu. Se on vähän siinä kerrotaan liikaa. Niin. Se olisi voinut selkeyttää helpommin. Tavallaan mä tykkään siitä, että siinä on se puoli, että siinä selitetään sitä aspektia. Mutta se on vähän sama homma kuin tuossa hyökkäys poliisiasemalle, että se peilaa tosi paljon sitä odottamisella ja epätietoisuudella ja tämmöisellä. Joo. Se sama jännitys. Joo, siis Carpenter kyllä hallittee mun mielestä tosi hyvin ton, niin ton jännityksen. Se koko leffahan on niin kuin build-upia. Ja se musiikki mun mielestä ei missään kohtaa huomasitko yhtään jotain kristinen soundtrackin mitä vaikutteita kristinen elokuvasta? Joo. Mun mielestä se on se synagoga. Ja mun mielestä niinku sama fontti. Joo. Thingissä on muuten sama fontti. Se on muuten monessa Carpenterin leffassa. Mun mielestä taitaa olla ihan Vampiressakin. Joo. Tämähän on tosiaan samaa temaattista trilogiaa Thingin kanssa. Thing, Pimeiden valtiossa, sitten Hulluuden syövereissä tosiaan. Kaikki kolme on maailmanlopun elokuvia Carpenterilta. Joo. Siinä mielessä ymmärrän sen, että se muistuttaa hyvinkin paljon sitä samaa. Ja Carpenterin mun mielestä petas vähän niin kuin seuraavia elokuviakin, niin kuin Teili. Tuossa oli samoja teemoja kanssa. Paljon graffiteit seinässä, semmoista niin on videokuvaa, semmoista alitajuista tiedottamista ja tuommoista. Joo. Ja siis niinku mun mielestä niinku tossa on tosi paljon niinku just niin samanlainen tunnelma kuin Teilivissä, että siinä oikein niinku ei oikein tiedä, että mistähän tässä on kyse, ne
spuket ja ne, mitkä niinku kerääntyy siihen, että ne on se, ja mind control ja sitten kaikki outoa tapahtuu ja niinku what the hell, niinku mikä siinä on niinku tosi mielenkiintoisesti rakennettu kyllä. Kokonaisuudessaan mun mielestä oli vähän niinku semmonen sekamelska noista Carpenteri kaikista elokuvista. Siinä oli kuvia poliisiasema hyökkäyksestä, mun mielestä laajakuvat ja kameraajat vastas vähän sitä. Sitten se oli tavallaan niinku Thingin eräänlainen niinku remake, että joku on osa ja joku tekee jotain pahaa. Vähän niinku niin. Vähän liikaa materiaalia niin. Vähän niinku. Niin. Mutta joo, kyllä mun mielestä niin kuin on hyvä vilmi kyllä. Mä annan sille 3 pensseliä. Joo, 3 pensseliä. Entä Jere? Mitäs Jere on? Mä menen 4 pensseliä. Joo. Uskomatta, että toi on kumminkin, kun miettii, että siinä on pohjalla Carpenterilta nämä studioelokuvat, että Näkymätön mies ja Starman ainakin, ellei väärin muista, niin tuo on hyvä semmoinen paluu siihen indie juuriin. Joo. Kyllä se on 4/5. Joo, mä oon kyllä aika samoilla linjoilla kyllä, että niin kuin. Ei nyt, kyllä muistamme, kyllä Tingi on parempi ja Teilivi on parempi ja Halloween on parempi, mutta ja Escape from New York on parempi, mutta ehkä Escape sitten. Escape from LA ei ole parempi. Ei ole, ei ole. Tästä puhutaan vielä. Ehkä me voidaan puhua sitten. Joo. No niin, eiköhän sitten olisi tänä iltana vielä yksi elokuva. Oletteko sitten tulossa katsoa Ruseleet? Kyllä mä ostin hyöhän liput. Niin, eikö se siis tarkoita, että olet tulossa Niin, ei se välttämättä sitä tarkoita. Niin, tutkimattomia ovat Drome-vierailin tiedä. Mä katsoin sen just pari kuukautta sitten, kun mä pidin Bruce Lee maratonin. Se on aika tuoreessa muistissa. Okei. Ei tietysti tämmöisellä habituksella niin. Ole vielä nähnyt. No, eiköhän mennä silti katsomaan Way of the Dragon. Joo, no niin, Way of the Dragon ollaan katsottu tässä nyt. Mitäs Masa tykkäsit tästä? Se oli pyhä aivan helvetin. Ui, Bruseleen kyllä niin kuin mestariteos. Ja siinä oli paljon komediaa, tosi hauskaa komediaa, vai mitä, Annukka? Tuli naurettua. Joo, en muistanut, että on näin hyvää komediaa. Joo, siis varsinkin heti alussa jo pistettiin, niin kuin, siis sanottiin, että niin kuin, mistä on kyse, koska se oli siellä lentokentällä ja tilasi vähän ruokaa sitten, kun se ilmeisesti ei saa lukea. Sitten, niin kuin, mä mietin, siinä kun sitä tuli tätä hauskaa sketsiä, mä mietin, että kuvittele Die Hard 2:ssa, siis 10 minuuttia alussa että Bruce Willis on lentokentällä. Se ei osaa lukea ruokalistaa ja se tilaa vahingossa liikaa soppa. Ja sit sillä tulee paskahät. Joo. Siis on 10 minuuttia. Varmaan niin, mikä tää leffan pointti? Sitä rakennettiin niin kuin, niin. 10 minuuttia, niin. Että löytääkö se vessaan. Niin. Mutta sen jälkeen, kun se lähtee, niin se niin, lähtee. Niin. Joo, Chinese boxing, niin sillä viedään kyllä italialaiset mafioosot 1-0 kyllä. Niin kuin. Ja Chuck Norris saapuu sinne sitten ja Colt. Joo. Pitää soittaa amerikkaanilta saada niin, vähän apua. Se oli kans hyvä. Niin, haluan tehdä kaukopuhelin. Soitan, niin kyllä kuulit oikein, soitan Amerikkaan. Onko Amerikka siellä? Niin, haloo, onko Amerikassa? Juu. Niin, että lähettäkää Coltti. Selvä, pistetään Colttia tulemaan. Se on koneessa jo. Se on tulossa jo. Se hienosti näkyy tää kyllä tää karatepuvut sitten niinku joka täytyy olla aina esillä. Joo siis niinku jos harrastaa karateita niin pitää olla pukupää. Ja sitten se pitää ottaa pois että sä enää tykkääkään harrastaa karateita niin sit se on niinku sillä hyvä. Tiedätkö, että karate poistuu sielusta kun puku lähtee pois. Mahtavaa. Mutta siis hyvin tehdyt koreografiat kyllä ja siis niinku ihan vielä tänäkin päivänä niin niin on kyllä niinku silmiä hivelevää katsottavaa kyllä. Kyllä, oli hieno katsoa. On ja hieno katsoa tämmöisessä yleisössä. Joo, ja yleisö oli ihan mukana kyllä ihan kympillä. Ja siis niinku hieno kirkas, tosi kirkas digitaalinen printti oli tästä. Oli muuten itse asiassa, kuvan laatu oli oikein joo, hyvä. Ja siis tässä oli suomenkieliset tekstit, mä en itse asiassa edes tajunnut. Mä en niin kuin alkuun, että joo. Joo, siis en mäkään tiennyt. Tai niin kuin sähän sanoit, että tässä on suomenkielistä. Mä olisin, onko? Really? Mutta niin kuin oli kyllä ja hyvin masteroitu kyllä. Että niin kuin, mikähän tämän printin tarina, että tuleeko tämä johonkin muuallekin sitten Suomessa
levitykseen tai jotain. En tiedä. En tiedä. Pitää siis onko tämä joku uusi? Siis eiköhän tämä aika lailla... Siis, kun ne, se oli, siis varmasti nyt niin kuin masteroitu, ehkä ihan hiljattain. Joo, mä kiinnitin alussa huomioon siihen, että oli erittäin hieno värimäärittely, mutta sitten kun taistelu alkoi, en mä sitten enää kiinnittänyt siihen huomioon. Niin, kuka niitä siinä vaiheessa enää katsoa, kyllä. Joo, alkuun katsoit hienoja helmiverveja noin. Joo, mäkin katsoin. Joo, joo, tosi. Ja niin. Joo, se oli hyvä. Aina naiset työnnetty. Ei, pois edes. Että tää filmi ei niinku ihan kauheasti leuki kyllä niinku vahvoilla naishahmoilla. Ei, sitä tässä ei ole, mutta mä en usko, että moni tuli hakemaan. Ei varmaankaan, joo. Siinä on Bruce Lee ja Chuck Norris, niin ei sitä niinku, ei siihen niinku enää mahdu niinku voimakkaita naishahmoja enää sekaan kyllä. Niinku. Se on siinä jo tarpeeksi kyllä. Siinä on oikeastaan kaksi niinku hahmoa, se alun tarjoilija ja mummo. Ei, hei, älä unohda sitä muidyä, joka pokassa on siitä sieltä. Joo, se näkyy, näytti tissit. Niin. Totta muuten joo. Siis oliks tää joku kuuluisa? En mä tiedä, niinku siis se oli ihan, kun mua huvittaa se ihan random. Niinku vittu mikä muija, se tulee niinku istuu siihen viereen. Ja sitten niinku... No mutta siis toi on niinku perus Italiassa. Niin. Noin. Tuolla ihan Roomassa aina käy. Aina käy, meet istuskelee suihkulähteeseen ja muita. Ei kun menoksi. Joo, no. Ei mitään. Mä oon vaarallinen paikka. Se on. Ja varsinkin jos on silloin, jos kuten tää Lung elää veitsien ja aseiden maailmassa. Hän kävelee yksin niinku tää. Se alkoi niinku lopussa filosofoimaan oikein, kun Runeberg tuli tää yksi äijä, mikä niinku vähän alkoi itkeenkin siinä, kun Bruce Lee joutui poistumaan sitten. Joo, nämä on kyllä nämä kaikki muut hahmot on niin väkeviä tässä elokuvassa. Joo, niin on. Joo, mutta siis ehdottomasti kyllä niinku hauskaa viihdettä kyllä minun mielestäni kyllä. On. Kyllä niinku. Ja varsinkin just parhaimmillaan tollain yleisön edessä kyllä. Onko se näitä muitakin nyt remasteroitu sitten? Ei siis mitään tietoa. Tää oli mulle ihan yllätys tää kans kyllä. Että pitää ehkä tutustua aiheeseen. Hieno katsoa Fist of Furya. Niin, heti perään vaan. Big Boss. Heti perään. Ei mitään, tässä oli tämän illan antimet oli sitten ja varmaan huomenna sitten lisää videoa sitten. Tulee tosiaan lyhärinäytöstä ja sitten tulee The Roomia ja sitten tulee Conan Barbaria. Rotor Police Force, että kyllä huomenna palataan sitten aiheeseen näin. Yes. Ui.